Ota suunnaksi meriteollisuus. Oletko koskaan ajatellut, että laiva on kuin pieni kaupunki, kokonainen yhteiskunta rakennettuna aluksen muotoon? Meriteollisuudessa tarvitaankin monipuolista osaamista. Ala työllistää Suomessa yli 30 000 ammattilaista, tuottaen maailman suurimpia ja edistyksellisimpiä laivoja sekä uraauurtavia ratkaisuja merenkulkuun. Suomen meriteollisuus on maailmanlaajuisesti edelläkävijä kestävien teknologioiden kehittäjänä. Tavoitteenamme on mahdollistaa päästötön ja huippuunsa automatisoitu merenkulku. Eikö olisi inspiroivaa olla osa tätä murrosta? Meriteollisuus tarjoaa mahdollisuuksia lukuisista eri koulutustaustoista tuleville osaajille. Voit työskennellä osana kansainvälistä verkostoa ja edetä kiinnostavia urapolkuja. Alalla on monipuolisesti erikoistumismahdollisuuksia, kuten energiateknologia, turvallisuus, laiva-automaatio, sisustussuunnittelu, järjestelmäsuunnittelu, tuotekehitys, konseptisuunnittelu, projektin hallinta ja tuotanto. Ja toimintoja, kuten viestintä, rahoitus, hankinnat, ICT ja laadunhallinta. Joillakin telakoilla on jopa oma palokunta. Meriteollisuudella on kiinnostava historia ja lupaava tulevaisuus. Kun suuntaat urapolkusi meriteollisuuteen, haluat todennäköisesti jatkossakin työskennellä alalla. Kiinnostuitko? Lue lisää täältä. meriteollisuus.fi